Miksi juuri Istanbul? Istanbul on maailmanlaajuisesti suosittu terveysturismikohde. Se on tunnettu edullisista ja laadukkaista hoidoistaan, hienoista sairaaloistaan ja maailman parhaimpiin kuuluvista lääkäreistään. Arvioiden mukaan Turkin vuosittainen terveysturistien määrä nousee 2 miljoonaan vuoden 2023 loppuun mennessä. Leikkaukset Istanbulin yksityisissä sairaaloissa maksavat jopa 90% vähemmän kuin Suomessa ja muissa Euroopan maissa. Säästät siis huomattavan summan rahaa tinkimättä hoidon laadusta. Et joudu odottamaan pääsyä leikkauksiin kotimaassa, vaan voit hoitaa terveyttäsi samalla kun lähdet lomalle. Sairaalassa olo ei koskaan ole mukavaa, paitsi Istanbulissa. Tarjoan yksilöllisiä terveydenhoitopaketteja, joihin kuuluu majoitus, ruokailut, VIP-kuljetus, tulkkaus ja henkilökohtainen opastus paikan päällä. Olen tukenasi ja oppaanasi koko prosessin ajan. Ota yhteyttä sähköpostitse tai WhatsAppilla saadaksesi lisätietoja palveluistani. Hoida itsesi kuntoon lomailemalla. Tervetuloa Istanbuliin!